Se Dori Raktori Valametti Saabbi, Rasva Duubi. Sekö se on se paras? Noni. Nakutellaan nätin päivän raatoksi. Vähän pois. On päässyt kuivamma nämä puut. Ei on niin helppoja. Tämän verran olisi vielä tekemätöntä puu. Taitaa kesää tulla ennen kuin kerkeenpää lissaa kaattaa. Meinas mennä polveen. Vähän närettä sekkaa. Tää on niin ohkasta, että eihän tähän puusilmä osu. Näitä ohkaisia en kestä edes halakasta, vois vähän kuoris. Noi, sais kuivamman näitäkin. Miskohan se tuo vielä? Meen. Oikein hyvin. Noppimat varmaan huomasi, että nämä on vasenkätinen. Vasenkätisesti tien nämä hirveshommat. Ei nää vielä ihan uunikuivaa ole. Mukavaa mielekästä ajanvietettä tälle. Saapi vähän iltasella töitten jälkeen miettiin rauhassa asioita. Muun muassa, että mikä se on se YouTube-algoritmin salaisuus, että millä sen sovi rikottua. Että onko se, että riittää kun puhuu tätä. Puhuu tälleen tuota kuin pitkille, kun ei meinu puuta halaketa suomalta. Se Dori Raktori Valametti Saabbi, Rasva Duubi. Sekö se on se paras? Vai mikä se on? Mikä se on se, mikä pistää YouTube-algoritmi toimin? En tiedä. Kaikkea on kokeillut. Kai se on vaan päivätöitä tehtävää. Ei se auta. Ja pitää edelleen tää videohomma harrastuksena. Tätä on tullut tehty kohta 10 vuotta, mutta ei se, kun se ei lähe, niin se ei lähe. Ei lähe aina. Täällä on vähän valmiiksi kuiva pölli. Tosi vanha mänty. Tää lyvä ihan kovasti. Oikein. Voit laittaa suoraan sauna uuteen. Renkaatkin sai vaihdettua vaikka. Tuntuu ihan saatanan pahalta. Katohan, pikkusen hipas kirveen kärki tuossa äsken. Kämmen se leikkeli verivuotta. Terävä on kirves. Ottaa nämä. Oho. Joo, tuosta menisi yhden puun kaattaa. Katsotaan. Tuossa on tuommoinen kakshaarainen. Ja vähän vilkaisemassa vähän lähempää tästä.
saatana mie. Eihän tämmöstä saa kuavettu millään minun sahalla. 13 tuumanen laippa, niin ei maha mitään. Ei maha mitään tämmöselle. Oi, siinä se olisi kovasti puita. Tuolla on konkelo pitkällään puussa ja hirveästi on kantoja pystyssä tässä metässä, kun on tuulen kaatoja. Tuolla on metässä on edelleen pölliä, pajuja. Pilikonta homma, niin että tämmönen kasa vielä jäljellä, ei jos paljon. Vähän kaikkia sekalaista. Sekalaista ja tuonnehan minun pinotteen. Onkohan tämä vähän turha yritys. Mitä leppäsä? Kyllä se antaa tuvoima. Tämähän on vielä leivin uunipuuta. Pitkää leivin. Varovainen lyhyt. Sehän lenti vittuun. Eiköhän se tarpeeksi pidetä. No. Semmo, siinä oksa. Kuulostikin siltä, että oksi. Jep. No. Kyllähän tuu. Meni. Nää onkin pelkkiä latvuksia ja paksumpia oksia. Kaikki laput. Sitten on taas vähän valmista kuivaa. Ei mä ykkösellä läpi. On kova. Rapsakka suorasta. Vasemman käden lyöntiä. Nää onkin minä jo aisannut. Ei että kun napsahtaakin vaan. Oikein miellyttävää puuta. Siellä on pieni oksa tuolla näköjään. Oksia, oksia. Aisausta. Maskat siellä. Sitten oksan käkkylä. Se osuu hyvin. Se meni nätisti poikki.
Ohkasta. Niin sanottu hellapuut. Aina että ei oo hella. Vaan leiviuuni. Mennään saunauuni. Valmis. Hyvää pientä puuta. Oikein pientä. Sitten on näre. Miten käypi näreelle? Täysin hutilyä. Kierrosilma osunut puusta. Tämä on niin oksan, että se hajosi. Joo. Mutta eiköhän siinä tärkeimmät ollut tästä hommasta. Tämmöstä minä teen.